No niin, nyt tulee tämä Minecraft Let's Play. Tämä on oikeastaan sellainen, että siinä pitää saada kaikki nämä saavutukset läpi ja tälleen. Mulla nyt ei oo cheattejä tai mitään tai silleen. Ja nimi on Let's Play, koska miksei. Ja lähtöarvo, eli tämä seed on... No, mitäs mä nyt tähän keksisin? Kaalta alkaa. Toi on hyvä. Noniin. Noniin. Niin, nyt tää meni tänne. Kun tää latais. Täällä on toi bonusarkkukin. No joo. Kataan nyt tääkin tästä. Ja nyt meidän pitäis... Tässä olisi muuten heti jo hyvä toi talonpaikka rakentaa, kun täällä on lehmiä ja lampaita ja puita ja tämmönen paikka. Mutta hakataan... Mitä? Tuo on muuten hieno paikka, mutta hakataan nyt eka puuta. Tehdään tästä lankkuja. Ja tästäkin voitais kyllä tehdä. Hetkinen muuten. Joo, no lukitaan siihen nyt. Lukitaan tuohon. Ja mä taas teen mukaan, kun mä oon hakannut tarpeeksi puuta. Joten ei mitään. Ja no en mä paljon jaksanut kuitenkaan hakata, niin mä otin nyt näin paljon ja me saatiin tosiaan tossa just uusi saavutus. Ja sitten katsotaan mikä toinen saavutus. Joo no se on nyt toi ihan perus, että pitää tehdä tää työpötä. Pääsiskö? Ei. No näe se täältä. Tehdään nuokin nyt tässä välissä. Mulla kyllä on jotain, mutta ei se haittaa. Oho. Noin. Ja sitten on Joo no, mennään sitten hakkaste. Ja mä katsoin, että täällä olisi ollut kiveä, mutta mä katsoin väärin, koska se oli toinen lampaan villa. Ja mä en sitten tiedä, kuuluuko toi hälinä tähän videoon, koska en tiedä. Koska äiti tuolla tekee jotain. Mä hakkasin... Mä tiedä. Mä hakkaan kuitenkin vähän aikaa. Riittäisikö enää? Joo. Riittää näin ihan reilusti. Ja missä se tuolla? Tehdään tästä nyt eka tämä ja ja sitten tämä.
Voitais itse asiassa tehdä myös lapio. Ai niin se furnase. Siis tämä uuni. Tästä tuli muuten aika nopea sarja, koska näin paljon jo saavutuksia tehty. No en mä tiedä nyt. Koko ajan niinkö vaikenee, mitä enemmän saa näitä saavutuksia. Eli hankki rautatavaraa ja herkullista kalaa. Eiköhän se onnistu. Niin mä unohdin, että tässä on heti suoraan tätä rautaa. Rautaa löytyy heti nopeasti. Tapetään tästä tää skeletori. Noin. Tulee vettä. Mutta hakaataan nyt nämä tästä. Hei, syödään äkkiä, koska oli nälkä. Ja hakataan nää nyt tästä loput. Noin. Ja nyt meidän pitää aika varmasti kuitenkin sulattaa näin näillä malmeilla eli oreilla tehdä mitään. Mä löin muuten hiiltä. Pitää hakea sitäkin. Skeleton. Täällä ei näy niinkö mitään. Hei, tuolla on varmaan laavaa, koska tuolla on valo. Hei, tässä on hiiltä. Ei täällä mitään laavaa ole. Katsotaan nämä nyt tästä. Noniin. Mennään takas. Yksi hiili riittää. Mitä ihmettä. Niin. Yksi hiili niinkö polttaa 8 hiiltä. Eiku, yksi hiili niinkö polttaa 8 niitä juttuja, mitä saa keittää. Eiku, polttaa. Eli otetaan tässä nyt, että ne sitten polttuu siis, kun ne valmistuu. Niin. Ja tää osa alkaa olla nyt pikkuhiljaa siinä, että niin, että loppuis, koska bändikä. Oho, pitää syödä. No, mitäs tässä nyt enää muuta? Että lopetan varmaan tähän, joten heipä hei!